Vaatii rohkeutta luottaa syvempään viisauteen, valoon ja itseensä, vaikka muut ympärillä tekisivät toisin. Taide on minulle luovan energian vapaata virtaamista aina uusilla ja ihmeellisillä tavoilla. Ihmisen luonnolle aiheuttamia haittoja on mahdollista hyvittää. Sitä kutsutaan ekologiseksi kompensaatioksi. Me kehitetään yhdessä toimijoiden kanssa peli. Siinä simuloidaan kompensaatiota ja sen riskejä ja ratkaisuja. ARMA is a creative alliance led by black and brown people. We want to join different types of knowledge and create more awareness against racism in Finland. Haluamme antaa äänen historiassa kaltoin kohdelluille sisällissodan naiskaartilaisille. Soora kuopan reunalla laulain rintansa paljaaksi ristitty.